Tervetuloa tähän tietoturvademoon. Mun nimi on Jani Haapio, toimin Palo Alto Networksilla teknisenä asiantuntijana. Ja mukana Telialta täällä on Tero. Saaren Tero Telialta ja toimin täällä tietoturvakonsulttina. Tänään meillä on aiheena Telian MDR-palvelu ja sitä mahdollistava teknologia Cortex XDR. Tässä slaidilla on esiteltynä Traficomin kybersää, joka on varmasti hyvin monelle tuttu. Sieltä nousee esille tällaiset asiat, että kyberriskien hallinta, epäselvä vastuujako ja logitietojen puutteellisuus tai vähintään kyky nostaa sieltä niitä oleellisia asioita esille. Ja nämä on ne aiheet, mistä me tänään keskustellaan ja mitenkä me pystytään auttamaan näissä teitä. Kiitos Tero. Katsotaan vähän tarkemmin, miten Cortex XDR ratkaisee nämä ongelmat. Usein nähdään Security Operations Centerissa isoksi ongelmaksi se, että hälytyksiä ja logeja kerätään monesta paikkaa ja niiden läpikäyminen on manuaalista työtä ja se vie paljon aikaa, mikä tarkoittaa, että sen tilannekuvan rakentaminen on hitaampaa ja reagointikyky on myöskin hitaampaa. Cortex XDR ratkaisee tämän ongelman keskittämällä tiedot yhteen käyttöjärjestelmään, johon me kerätään logeja monesta eri lähteestä. Ja miten Cortex XDR tuottaa tämän älykkään näkymän? Me kerätään siis logidatat monesta eri paikkaa. Me kerätään ne meidän palomuureista, päätelaitesuojausagenteista, pilvestä, mutta myöskin kolmannen osapuolen ratkaisuista. Kaikki tämä data syötetään meidän Cortex Data Lake-pilveen, josta Cortex XDR-ratkaisu käyttää koneoppimista ja käyttäytymismallianalytiikkaa ja tuottaa tietoturva-analyysteille merkittäviä herätteitä ja vähentää manuaalista hälytysten läpikäyntiä. Kolmannen osapuolen datasta meillä on tuottuna kolmannen osapuolen kilpailevia muureja ja myöskin monta erilaista logilähdettä. Cortex XDR on itse asiassa 4 tuotetta yhdessä. Se sisältää agenttipohjaisen päätelaitesuojausratkaisun ja samalla agentilla me voidaan kerätä myöskin älykästä dataa, jota käytetään rikastamaan näitä hälytyksiä. Me voidaan myöskin lisätä siihen verkkolaitteesta saatavaa dataa palomuureista ja kaikki tämä data me työnnetään meidän käyttäytymismallianalytiikkamoottorin läpi, joka tuottaa meille taas kerran analytiikkaa pienistä eroavaisuuksista, miten laitteet ja käyttäjät käyttäytyy normaalin olosuhteisiin nähden. No niin, katsotaan vähän Cortex XDR:n käyttöliittymää, miltä se näyttää. Aloitetaan havainnoinnista. Tässä asiakasesimerkissä asiakkaan ympäristössä on löydetty 15 insidenttiä, eli tapahtumaa. Me nähdään, kenelle ne on allokoitu, ja me nähdään niiden kategoriat, onko ne high, medium vai low. Ja me pystytään myöskin katsomaan, missä koneessa nämä kyseiset tapahtumat on nähty. Kun katsotaan tarkemmin tätä incidenttilistaa, me pystytään tunnistamaan sieltä tarkemmin, miten nämä asiat on käsitelty ja mistä lähteestä nämä hälytykset tulee. Eli ne voi tulla monesta eri lähteestä ja Cortex XDR on yhdistänyt älykkäästi datan yhteen hälytykseen, yhteen incidenttiin. Kun katsotaan tarkemmin tätä kyseistä incidenttiä, joka on nimetty Baby Shark Game of Thrones, me nähdään, miten järjestelmä on tuottanut meille automaattisen raportin siitä, mitä kaikkia logeja ja hälytyksiä tähän on kerätty. Me nähdään kaikki tähän hälytykseen liittyvät oleelliset tiedostot ja onko ne haitallisia vai ei. Me voidaan todentaa niiden haitallisuus tutkimalla esimerkiksi meidän omaa Wildfire Sandboxing-raporttia, joka näyttää, että eri Windows-koneessa me on ajettu tämä haittaohjelmatiedosto ja todettu, että se on haitallinen. Me voidaan myöskin rikastaa tätä tietoa meidän Unit 42 tietoturvatiimin tageilla, jotka osoittaa myöskin, että tämä esimerkiksi yrittää disabloida Windowsin palomuurin. Me nähdään samasta näkymästä, mitkä koneet, mitkä käyttäjät tässä on osallisena. Sen jälkeen voidaan myöskin katsoa kaikkia IP-osoitteita, jotka tähän liittyy, että voidaan katsoa myöskin, minkälaisia verkkoyhteyksiä tässä tapahtumassa kyseessä. Täällä alhaalla me nähdään tarkemmin näitä hälytyksiä, mistä ne tulee. Ja tässä nimenomaan on se merkittävä ero Cortex XDR, kuinka hyvin me pystytään yhdistämään erilaisia hälytyksiä ja tuottamaan niistä näitä incidenttejä. Me nähdään tässä käyttäytymismallianalytiikkaa, agentista tulevia hälytyksiä ja myöskin palomuudesta tulevia hälytyksiä. Näitä voidaan tehdä tarkempaa analyysiä, root cause-analyysiä siitä, mitä tässä oikeasti tapahtui. Eli tässä esimerkissä ystävämme Gandalf, joka on Game of Thrones-fani, oli klikannut netistä löytyvää linkkiä, jossa hän luuli lataavansa viimeisemmän Game of Thrones-jakson. No, tämähän olikin itse asiassa piiloitettu haittaohjelma, joka selviää tästä, kun me katsotaan purettua tiedostoa, joka olikin skriptitiedosto videotiedoston sijaan. Mitä se haittaohjelmatiedosto alkaa tekemään koneessa? Me nähdään, että se yrittää ottaa yhteyden ulkomaailmaan, hakkeriserveriin, ja tämä tieto tulee palomuurista. Me ei tarvitse mennä katsomaan palomuurista tätä hälytystä, vaan Cortex XDR on yhdistänyt älykkäästi
tämän hälytysdatan osaksi tätä juurisyysanalyysiä. Me voidaan myöskin tutkia tarkemmin tätä ketjua, mitä tässä tapahtui. Tässä on muun muassa käytetään PowerShellia, ja sieltä me on saatu analytiikka engineistä hälytys, että PowerShellia yritetään käyttää ulkomaailman yhteyksiin. Ja tämä myöskin voidaan rikastaa tätä informaatiota katsomalla Mitra Attack-sivulta, että tämä kyseinen toiminnallisuus tarkoittaa usein sitä, että hakkeri yrittää ajaa haitallista koodia käyttäen PowerShellin etäyhteyttä. Jos me katsotaan myöskin muutamaa käyttäytymismallianalytiikka-hälytystä, tässä esimerkiksi tämä haittaohjelma yrittää poistaa kaikki Windowsin varmuuskopiot, ja tämän lisäksi se myöskin yrittää disabloida Windowsin palomuurin. Eli tässä tapauksessa voidaan jo tehdä johtopäätös siitä, että tämä kyseinen ohjelma ei ole kovin ystävällinen, jo jotain pitäisi tehdä, jotenka meidän pitää reagoida. Reagointi onnistuu samasta käyttöliittymästä, jota voidaan käyttää tekemään monenlaisia eri toimintoja. Me voidaan eristää se kone verkosta, jotta pystytään tutkimaan tarkemmin, mitä siellä on tapahtunut. Me voidaan ajaa monenlaisia erilaisia skriptejä, joilla voidaan tappaa prosesseja, hakea tiedostoja ja muuta. Tämän lisäksi me voidaan myöskin eristää tämä kone ohjaamalla palomuuria, blokkaamalla se kone verkosta. Ja sen lisäksi, jos me halutaan tehdä laajempaa tutkimusta aiheesta, niin me voidaan etsiä tätä samaa haittaohjelmatiedostoa kaikista muista koneista, ja jos se löytyy, me voidaan yhdellä käskyllä tuhota se haittaohjelma kaikista muista koneista. Tämän lisäksi, jos on tarve, me voidaan ottaa etäyhteys siihen kyseiseen koneeseen ja nähdä kaikki prosessit ja kaikki tiedostot, ja voidaan siivota kone tarvittaessa hyvinkin nopeasti, jotta käyttäjä pääsee jatkamaan normaalia työntekoa. Tämän lisäksi, kun me on saatu tämä ongelma ratkaistua ja siivottua, me voidaan tehdä tarkempaa jälkianalyysiä, mitä tässä oikeasti tapahtui. Ja Cortex XDR mahdollistaa tämän analyysin myöskin samasta käyttöliittymästä. Me ymmärretään tässä, että minkälaisia kaikkia toimintoja tämä hyökkäysketju teki, ja näistä voidaan sitten oppia, ja jatkossa me tehdään mahdollisesti automaatiota tästä. Me voidaan myöskin tehdä sitten uhkien metsästystä, jossa voidaan katsoa eri koneissa olevia haavoittuvuuksia ja etsiä näistä koneista tiettyjä merkkejä mahdollisesta hakkerien liikehdinnästä. Ja me voidaan etsiä käyttäen Cortex XDR käytännössä mitä tahansa dataa sinne on syötetty, tehdä tehokkaita hakuja ja sillä tavalla ehkäistä proaktiivisesti tulevia uhkia. Siinä oli lyhyt demo. Kuten tässä nähtiin, niin järjestelmä tuottaa älykästä raportointia, tuottaa merkittäviä herätteitä, joista tietoturva-analysti on helppo ymmärtää, mistä tässä on kyse. Mutta silti se vaatii sitä ihmistyövoimaa ja tietotaitoa tietoturvasta. Ja jos tätä ei löydy omasta firmasta, niin ratkaisuna on Telian Managed Detection and Response-palvelu, jossa Telian tietoturva-asiantuntijat käy hälytyksiä läpi, osaa tulkita näitä, mahdollistaa nopean reagoinnin sitä kautta ja paremman tietoturvan tason ilman, että tarvii huolehtia omien tietoturva-asiantuntijoiden osaamisesta ja työkuormasta. Kuten nähtiin, Cortex XDR tuottaa teknisessä mielessä erittäin nopean tilannekuvan ja nopean reagointikyvykkyyden, ja Tero voisi tässä vaiheessa kertoa, mitä tapahtuu Telian Security Operations Centerin prosessissa, kun tämmöinen hyökkäysketju nähdään ja se prosessoidaan. Kiitos, Jani. Joo, tässä kuvassa on havainnollistettu mitä Jani äsken meille kertokin, eli kuinka se prosessi sitten niin kuin lähtee käyntiin. Jos lähdetään tästä kuvasta liikkeelle tuolta oikeasta yläkulmasta ja siirrytään pikkuhiljaa kohti vasenta reunaa, niin siinä ensimmäisenä meidän SOC-analysti saa jonkun herätteen jostain tietoturvatapahtumasta tai poikkeamasta. Hän tekee tarvittavat tutkimukset ja sen jälkeen se eskaloidaan eteenpäin tietoturvatapahtumana. Seuraavaksi asiaa viedään eteenpäin ennalta määritettyjen IM-prosessien avulla, jolloin meillä on selkeä kommunikointisuunnitelma ja muut ennalta määritetyt prosessit on sovittu, eli voiko esimerkiksi se SOC-analysti estää jonkun koneen verkosta vai tarvitaanko siihen ensin asiakkaan lupa. Taustalla SOCin esimies ohjaa, koordinoi ja avustaa näiden tietoturvatapahtumien selvittelyssä ja tarvittavien korjaustoimenpiteiden jalkauttamisessa. Jokaisessa tietoturvatapahtumasta ja sen kulusta siitä pyritään aina oppimaan uutta ja käyttämään tätä sitten työkalujen kehittämiseen ja prosessien optimointiin. Ja kun katsotaan kuvaa, niin tosiaan täällä oikealla alakulmassa on sitten niin kuin proaktiivinen toiminta, eli se on se, mihin sitten pyritään näillä aiemmin mainituilla toimenpiteillä. Sitten kun katsotaan palvelujen hyötyjä, niin hyödyt on tässä kuvassa esitetty hyvin lyhyesti. Cortex XDR:n avustamana meillä on hyvä näkyvyys sinne ympäristöön ja meillä on kyvykkyys tunnistaa kehittyneetkin tietoturvauhkat.
Cortex XDR, se tuo meille näkyviin oleelliset tapahtumat ja tapahtumaketjut, jolloin se meidän sokki pystyy reagoimaan niihin uhkiin nopeasti. Kiitos Tero. Siinä oli lyhyt demo Cortex XDR-ratkaisusta. Kiitos.